Ja sit se vasta kertoo minkä haluaa. Näytä mitä sä syöt. Niin. What are we doing? We are performing soon. Very soon. Eli odotetaan lavaharkkaa. Joo. Odotetaan, että me tehdään lava. Yep. It's big. Jaa. Mulla on ainakin oma nauha. Mullakin. Sitten mulla on varmaan Katrin nauha. Joo, mä voin yrittää, mutta sitten kun te ootte jo monesti tuutta siihen jo silleen, tai niinku muut ennen jo. Katsotaan milloin löytää ensin mun paikkaa ennen kuin menet alas. Siinä introssa, koska mä en päässyt nyt. Cosplay-harrastajia, jotka nousevat vuorollaan tähän poseeraamaan asuissaan. Meillä on myös meidän cosplay-tuomaristo katsomassa, mutta he ovatkin nähneet kisaajat jo etukäteen läheltä ja päässeet tarkastelemaan ja ihastelemaan heidän pukujaan. Tietenkään kisoja ei voida järjestää ilman sponsoreita, ja tässä ovat meidän cosplay-kilpailujen sponsorit. Fantasia Linna, Mannerelle kiinnitetty, ja se vei aikaa noin 6 tuntia. Nahan ja Sametin yhdistäminen kokemusta vaatteiden kaavoituksesta. Hän ei myöskään muistele innolla kankaan rypytystä tai hameen yhdistämistä etupaneeliin. Kiitos vain valmistuksen olevan niin helppoa ja rauhoittavaa. Kiitos Julian. Helpoin osa asun toteutuksessa olivat kengät, jotka tarvitsi vain maalata oikean värisiksi. Materiaalit toimivat käytännössä. Kisaajasta ihaninta on ollut nähdä oma kädenjälki ja ajatella, että wow, minäkö tuon tein? Life forms detected. Shine in the dark. We drop a big flash. It's never looking fast. You only want tap. Cause you know that they wanna know it back. Don't stop and legend. 우리 앞에 can't touch that. Whip whip flash. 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 Wanna give a whip flash. Cause you know that they wanna know it back. Don't stop and legend. Take a walk, you can't touch that. Beat drop. Novice calling. Supernova. Nova. Can't stop. Hyper. Stella. One shot.
aivan mieletön maskeeraus. Elikkäs nyt sitä tappusta. Elikkä voittaja on numero 14, Loppukelkka Samurai Ampulla. Paljon onnea meidän voittajille. Ja näin saatiin vuoden 2025 Cosmoconin cosplay-kilpailut päätökseen. Vielä suuret kiitokset kisan sponsoreille, koko cosplay-tiimille, Cosmoconin komitealle, cosplay-vastaavien yhteisölle, jotka ovat auttaneet pitkin matkaa, meidän väliaikatanssiryhmälle ja Reviewsille, tekniikkavelhoille sekä koko sille porukalle. Ja tietysti kiitos meidän upeille tuomareille ja erityisesti kaikille meidän kisaajille ja teille, rakas yleisö. Mä menen nyt tässä välissä ulos, eli milloin tulee. Okei, mäkin tulen. Sano viimeiset kommentit. Viime kommentit. Meni hyvin. Kukaan ei kuollut, eikä tippunut lavalta. Onko sulla sanottavaa? Tai eli mun sanottu. I'm so proud of Erika Wigman ja Erika Wigman Yes Shaders ei vaan osaa Jep! Et sä nyt miksi mä oon. Tällä hetkellä se on kirkas johtopaikka, mutta Goldiloksin pisteet puuttuu vielä. Yhteensä 431 tarvitsisi. Real Sigma! On. 300! Come